Ani Ylö tässä, terve ja tervetuloa seuraamaan Dreamworldia, kausi 3, osaa 13 varmaankin. Ja edellinen jakso ei päättynyt ihan niin onnellisesti, vaan täällä Fjällsmelli on aavistuksen huonossa kunnossa. Eli epäonnistunut korvaleikkaus johti siihen, että blood loss on ekstriimi ja en tiedä miten tässä käy. Katsotaan, miten tällä nyt sitten Soijori. Täältä löytyy vielä vähän plakkuue, eli meillä ei ole ihan optimaalisti asiat. Hei, katsotaan vielä, miten tuo meidän vankini, Jack, niin se on kanssa siellä extreme-kivuissa. Ollaanko me annettu tälle? Oho, sillähän on paha aliravitsemus. Missäs meidän ruokaa? Ruokaa on, mutta ei ole vaan kukaan kerran juoksuttaa, koska tässä on pari muutakin pikkujuttua. Laitetaanpas tonne, että smoke leafi jointti annetaan ja katsotaan, missä meidän EVK. EVK nukkuu, täällä on muutama pruise. Ja keunakin, onko nyt niinku ainut, joka on suurin piirtein kondiksessa, niin tehdään se tälleen näin, että käy antaa ruokaa tonne Jackille, niin ei ainakaan siihen kuole. Joo, mikäs meidän questitilanne olikaan? Aktiivisia questia, poor little opal, sutle arrives in 2.8 days, eli reilu pari päivää, niin homma toimii. Katsotaan, miten tällä Jackini niin mind shattering pain, katsotaan sitä, tällä keuniket tuli hoitaa vähän enemmänkin, ja onks tälläkin plakuu, ei kun niin nimenomaan, Jackillähän se varmaan taisi olla ensimmäisen. Voi. No, Smoke Leafillä vähän lasketti kipuja tuolta noin, mutta ei oo hyvää juttu. Katsotaan, miten tällä Fjällsmelli menee edelleenkin. Blood loss on extreme. Ja näin. Siellä. Minä olisin tämän voinut ottaa itselleni. Täällä kuitenkin toi Intti ja Construction oli sellaiset, mutta ei. Tänään ei vaan onnistunut. Eli merkitäänpäs, että tämä mies, niin... What? Joku voisi sitä heilutella vähän nopeammin tonne hautuu maalle. Nyt sitten, niin tää sänky voitais laittaa tonne Fjällsmellille. Ei prisonereille, vaan set owner Fjällsmelli. Toivottavasti nyt ei... Voi röökeli. Häh? Nyt tällä Soijorikin kyleellä. Pain, Extreme, Blake Major. Niin ei oo kyllä nyt ihan optimaalinen keunakin. Kipaisepas ekana toi Fjällsmelli viemässä omaa sänkyy. Voi. Toivottavasti meidän tukikohdan kanssa ei käy ikävyyksiä kovinkin pahasti. Sanotaan, että merkkejä on ilmassa, että tää ei hyvin tuu päättymään. Tai sanotaan, että jos historia yhtään toistaa itseään, niin tää ei tuu hyvin päättymään. Pelastapas vielä toi Soijorikin ja heitäpäs sinne sänkyy huilimaan. Elikkä tässä taustalla tosiaan se, että noita edellisessä jaksossa, niin mulla oli vielä vankeja tossa paapottavana ja ne ryökäleet lähti karkuun. Kuka tarvii treatmenttiä, Fjällsmelli? Keunikin voisit sä Käy vähän paapomassa sitä, mikä täällä on tilanne. Vähän toi. Tähän on monikin asia huolestuttaa, mutta tossa on toi tulehdus. No, miksi pompit noin? Tulehdus on inhottavaa. Mut kun mä en voi tehdä uutta leikkausyritystä, koska toi blood loss on extreme, niin tää ei oo yhtään hyvää juttu. Et sitä pitäisi saada vähän. No sinällään toisaalta niin kun immuniteetti näyttäisi olevan 45% ja infection 49%, että tää hyvällä tuurilla tästä näin, niin katsotaan kenelle se vie ruoka. 4-6, 4-2. Katsotaan vähän, että kumpi noista rullaa nopeampaa. Soijori on taas niinku
elävien kirjoissa se saattaa itselleen ruokaa tarvittaessa, jos ei mene kyleelleen sitä ennen. Ja eikös meni takka, mitä? Heitti riisit lattiaan ja rupesi nukkua. No niin voi, hän sitä silleenkin tee. Katsotaas nyt tällä. Joo. Medi, kuka se nyt on medical? No sä oot medical emergency, mutta näyttää siltä toi, toi infektio paranee. Mutta toi blood loss on se, mikä mua huolestuttaa eniten. Okei, eli tässä jaksossa enimmäkseen keskitymme siihen, että kuka pysyy hengissä ja kuka ei. Katsotaas. Blood loss severe. Nyt me voitaisiin tehdä silleen, että liipastaanpas tuolta vähän smoke leafia, niin jos se vaikka siitä niitä kipuja veisi pois ja parantuminen olisi nopeampaa. Miten se tuolla toi infektio? Joo, hyvin on immuniteetti tulossa, että sinällään niin kun ei haittaa, että korvan irtileikkaus ei onnistunut ihan täydellisesti. Mitäs tällä sitten EVK pyörii? Ja EVK kävi tutkimassa juttuja. No niin, kenelle? Mikäs nyt täällä on? Hei, operation. Niin joo, toi on huhmaisääke. Mikä? Colonist needs treatment. Ei hitsi. Keunekin. Eikö Keuneke ollut meidän lääkäri? Tarkistan Keuneke. Joo, ihan ok. Nytten. Täältä voi tulla surullisia juttuja. Plakue. Oi. No niin, käsi kädessä kulkee tuo immuniteetti ja sitten toi. Ja nyt mä oon unohtanut antaa hoito. Eli katsotaan. Mitä siinä tapahtui? Log. Mitäs tää yksi puuppelo meni tekemään? Keunekin, mitä sä nyt teet? Joo, meni hakeen Sawyerille ruokaa. Hyvä. Mikä? Questi. No katsotaas toi questi tähän väliin. Tää on elikkä vaatteita pitäisi viiä. Okei, jos mä saisin ton vietyä, niin missä tää kapapush on? Mutta emme kyllä saa valmistettua noita, koska täällä on kaikki on kanttu vee. Elikkä missä se menee itse nyt on? What? Eihän tää mun base jo. Ei. Onks toi mun base? On. Anyl on minionit. Elikkä se olisi tonne. Ei se onnistu. Ei maha mitään. No niin, Sawyer. Kato taas. Kumpi tällä lähtee menee nyt nopeampaa? 94. Kumpi menee nopeammin 95? Yes, immuniteetti on 95. Tässä saattaa käydä niin, että me ei kuolla. 97, 98. 99. Jee, kehitti immuniteetin. Näin. Näin korona-aikaa, niin mielenkiintoisia juttuja. Sitten, mikäs nyt kilahti? Minor break riski, no joo, mutta hei, ei se mitään hätää. Katsotaas nyt. Elikkä tuolla oli. Täällä on kaikki hyvin. Pieniä kipuja ja vähän on tajuhukassa ja blood loss on severe. Colonist needs treatment. Mitäs tänne pitää olla? Onks nyt nälkä? Hirvee nälkä, keunekin. Mitä teet? Ai sä oot syömässä, mitäs EVK? Ai te ootte syömässä. Missä te ootte syömässä? Eikö sä oot menossa syömään, sori. Elikkä poikaset on menossa molemmat nyt syöpöttelemään, jos tulkitsen oikein. Hyvä. Ja keuneke. Mitäs EVK nyt tekee? Kuulepas EVK. Teepä semmonen juttu, että ai niin, sä et saa, kun sulle ei ole assannattu. Tehdään tämmönen. Elikkä laitetaan
tuommoinen tosi low priority sen verran, että kyllähän sä nyt voit käydä ruokaa viemässä. Sillä toinen on nälissään, niin ja jos se kohta pääsis itekin köpsöttelemään syömään, niin no hätä. Katsotaas nyt noin niidit. Okei, nyt on vaan nyt menee keskittyminen, kun kuole. Tapoi sokerimuura, hänen oli ilmestynyt mun pöydälle. Näin, mitä? Makuuhuone on hirveä ja ruokailu häveä ja vaatteet on kulahtanut ja on kipeä ja kaikki näin, mutta hei, hengissä. Eikä leikattu korvaa pois, ajattelepa fielismieli sitä, että korva olisi leikattu. Mikä medical emergency? No eihän ole. Miten niin? Eikö stötsy? No kunhan tuo keuneke on tuosta noin niin herännyt, niin ihan ekana käy. Vaat. Onko sinne mukaan niin vähän aikaa, että mä en saa vielä sitä? Joo, eihän me vielä saa. Mutta mä tähän muodostaa immuniteetti, niin no hätä. Hyvä. Välttämättä täällä ei kuolla. Välttämättä. Mikäs meidän ruokatilanne? No lihaa on. Avaruusalus. Hyvä, ettei tippunut mun beissiin. No merkitäänpä se, että se puretaan. Niin. Noin. Tonne on viety leijonan ruuaksi juttuja sen takia, että ei nää rakenna noita hautoja. En ymmärrä miksi. Mitäs sä nyt menit tekemään? Nytkö sä menit rakentaa hautaa? Eikö sä nyt kaataan puut? Ja nyt keunakin oli tulossa rakentaa hauta. Hyvä. Näin. Eihän meillä nyt sitten aseita jäänyt täällä minnekään lojumaan. Soijori on siellä jo liikenteessä. Mahtavaa. Felsmelli on täysin parantunut. Uskomatonta. Mites meidän aseet nyt sitten meni? Sullahan ei ole varmaan enää mitään kannossa, kun sä olet tajuukankaalla. Kukaan tietää, missä meidän kiväärit on. Eihän tän on jäänyt maahan johonkin. Jää tuolla. Ei. Pislako sulla sitten ollut? Miten sitä nyt meni ikään näin? Sulla on kivääri. Soijurilla ei ole mitään. Sulla on pisla. Ja sulla ei ole mitään. Miksi ei ole? Missä mun kivääri on? Käsittämätöntä. Mun mielestä sulla pitäisi olla kivääri. Oks mä rakentanut kivääri? No en tiedä. Fielismieli, mitä olet tekemässä noin niinku ylipäätään tällä hetkellä? Tuolta pelaat shakkia. No heti kun shakkipelit on saatu pelattua, niin lähdet kyllä hakemaan pislaa tuolta itsellesi. Hae pistoli sen jälkeen siivo. Mikäs tää Sojorin tilanne oli? Sä heittelit hevosen kenkiä ja mä en yhtään muista enää, että no säkin oot ihan hyvä ampuma. Katsotaan sit, kun on hevosen kenkä leikitty, niin sen jälkeen käyt hakeen tuolta ton toisen pistoli. On menossa lepäämään, eli tuolta normikuntoinen revolveri. Noin. Ja sit saat mennä nukku. Hei, mitäköhän ihmettä mä oon ollut tekemässä? Mietitäänpä hetki. Mä oon tonne rakentanut ton. Ai niin, niitä makkareita meinasin laittaa, mutta joo, kun täällä oli vähän tilanne päällä, niin niitähän ei laitettu. Eli minkästäkin tonne ei merkitty, että tuoli pitäisi rakentaa? Uskomatonta. Rakentakaapas tuoli meidän kiveen tekijälle. Minor break risk. Kuule keunekin. Tehdäänpä semmonen, että nyt lääkäri määrää sulle yhden rauhoittavan savukkeen. Tuolta noin. Niin kyllä se elämä siitä. Noin, hyvä. Sitten tarvitaan tutkimusprojekti. Fielsmellillä on rompeet romuuna, mutta onkohan meillä nyt sitten korvaavaa vaatetusta? Oluttakin muuten näet oleva 43 pulloa, että pikkuhiljaa ehkä tässä voitaisiin tehdä myöskin sellainen juttu, että tehdäänpäs niin manage drug policies. New policy.
joka on nimeltään, no, vähän edes ölppää. Ja tota noin, niin katsotaan tuota olutta, saa vähän maistella. Mikäs tää oli? No ei, otetaan, ei saa kaikki pois. No niin, elikkä olutta saa. Ja tota, olutta saa ottaa joka toinen päivä, jos mieliala on alle 50. Noin. Elikkä joka toinen päivä olutta. Tästä tää tarkoitti. Jos mä otan ton pois, niin joo, otetaanpas toi pois. Elikkä ei viihdekäyttöä, ainoastaan silloin, että on paha mieli. Ja silloin saa edes vähän ottaa olutta. Näin. Jos mä panan enteren, niin se meni sinne. Ja nyt sitten täältä drakpoliisi. No vähän edes ölppää. Hop. Noin. Mikäs sulla on vielä? En minä tiedä. Olko. Noin. Elikkä jos on paha mieli, niin saa ottaa olutta. Katsotaan. No niin. Kattokaa ne. Siellä se nyt meni. Olutpullo sihahti. Elikkä katsotaan tossa nyt, kun laitetaan noin, niin alkoholi lämmittää. Siitä. Niin, sulla on tommonen kemiikal. Okei, mutta siitä mieliala nousee, kun sai vähän olutta. Se on hyvä se. Noi. Mitä sitten muuta? Niin, sä Felsmelli siivoilet täällä, kun sä oot siivoajatyyppi. Jonkun pitäisi sitten toi kasvimaa huolehtia kondikseen. Ohnoes. Hän. Eli meillä on ongelma. Eihän meillä mitään ongelmaa. Fielismeli takaisin. Tonne. Sitten laitetaan niin, että... Niin, siis puumaja rupesi jahtaamaan. Noin, ovet jätetään tonne ja... EVK. Meppä kuule tohon noin tykin kanssa valmiiksi. Miksi sä... Tohon. Noniin, siin, tohon. Sitten soijori. Meppä kanssa tohon noin. Keoneke saa nukkua. Ja nyt toivotaan, että Fjällismelli kerkee ennen puumaa. Hyvin kerkee. No hätä. Ja sit se laittaa ovet kiinni. Että mitäkä? Fjällismelli. Huh, meneehän ne kiinni. Vähän meni, sulla työn jännittää, että eikö juukli ovet mene kiinni. No niin, perinteisesti puumat on kuollut tai ollut kuolematta. Kuole. Hyvä, eka. No se ähyyty siihen. Noin, Noin vähän noin, kun puuma rupeaa jahtaa jotain kuta, niin se ei koskaan tunnu hyvältä. Elikkä ovet saa jäädä auki, että päästään nopeammin ramppaamaan. Ja... Mihinkä tuo yksi lähti? Ai niin, se vie noita raatoja tonne hautuumaalle. Ne on vähän päässyt jo menee huonoon kuntoon. Mikä? Matkaajaa menee tuolla. Quest Express. Niin, mutta kun tää on pakko expiroitua, koska ei me saatu tehtyä huoneet. Ja siellä roudataan raadot. Oho, siitä oli tullut ihan luuranko. No, sellaista on. Olihan täällä nyt jäänyt nää, on jäänyt, hyvä. Climestonea on, marmoria puuttuu. Ja sandstonea varsinkin puuttuu. Olikos mulla ajatus se, että rakennetaan myöskin ovi tohon? Puuta ei ole riittävästi. Ei, kun mikä ovi tossa on? Eihän toi puuovi. Onhan se puuovi. Olisiko tää nyt sitten nopeampi, niin...
tästä juosta noita kiviä. Ois. Me tehdään tuohon varaovi kaiken varmuuden lisäksi. Noin. Ja tota, tees meillä täällä nyt on nää, kuka tekee mitäkin. Seppä, Keunake. Sulla on noi. Tästä oli Fielismelillä kasvien katkaisuun laitettu äärimmäisen tärkeä juttu. Niin sulla oli toi tutkimus. Mut nyt kun me ei mitään tutkita, pitäisikö meidän tutkia välillä jotain? Me ei ole hetkeä ollut tota, no niin mitään tutkittavaa. Eli olutta me osataan tehdä. Suklaata. Ja siitä saattaisi saada rahaakin. Ja miten sitten täällä näen, niin lääkkeet. Varsinkin plague. Kyllähän me nyt tutkitaan vähän lääkkeet. Eli Keunake saa tehdä sitä. Ja kyllä mä oikeasti tarttisin tänne jonkun kyläläisen. Miten ne questit menikin? Kurkistetaanpas. Aktiiviset. Ja mutta täällä oli se ryökelee karavaani. Normal plus. Ei siellä kyllä. Ei maha mitään. Tota, sukkula saapuu 4 tunnissa. Tämä on iloinen ja hyvä juttu. Kasvimaa on kondiksa. Onhan meillä nyt ruoka. Onhan tuolla 147 riisiäkin. Hyvää. Ja parit puumat on nahkomatta vielä. Hyvää. Täällä on jollakin joku prokkis menossa. Hyvää. Ja sutle arrived. Sinne saapui. Eli tota, opaali, missä sä olet? Ei, boomrätti. Tossa. Mites mä saan sen vietyä tonne? Vai onko se silleen niin, että katsotaas. Fielismelli. Joo. Kuka? EVK. Saat reipas, niin kipaaseppa kuule opaali tonne sukkula. Mä kantoo. Ja tota, päästään toi sukkula laittaa maailmalle. Menepä siitä. Noin, Sojori sai freeholder-titlen ja tehtävä suoritettu. Jei! Hei! Saanko mä valittua palkinnon? Oh. No jos mä otan tän. Ei, en mä voi ottaa. Jos mä otan tän. Mitä tää tarkoittaa? Halp. Choose reward. En minä ymmärrä. Onks nää aina kaikissa samat? Oh. Ei. Joo. Hetkinen. On vaikeeta. Sojuri sai tittelin ja katsotaan, hän on varmaan siitä hyvin onnellinen. Tuolla. No ei vois olla onnellisempikin. Onks meidän kasvimaalla noin pimeet? Pitäisikö tänne läsäyttää joku lamppu? Missäs meillä menee sähköjohto? Tossa. Jos me laittais pari lamppua tähän. Toinen tohon. Ja toinen tohon. Parit lamput, niin ei tarvi sillä pimeessä olla, vaikka sattuisi olemaan yö. No nyt tietysti kasvilamppu kun syttyi, niin nyt ei olla pimeessä.
Mites nyt sitten täällä? Täällä ei kukaan tee näitä hommia. Voi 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 voi. Fjällsmelli tekee tutkimusta. Tärkeätä työtä sekin, mutta onko se tärkeämpää kuin nuo kiveet? Tässä nyt meni ikään. Smith Keunekin, no mitä sä teet? Eikö sun pitäis nyt, aina sä purat sitä alusta. No se on purettu. Ja sitten syömä. No niin, hyvä. No mites sitten tämä? Keep Monument. 6 päivää, jos saa vielä tuon pidettyä kasassa ton hienon taideteoksen, niin sitten sen voi purkaa. Siitä on saatu maineet ja kunniat. Okei, eli Keuneke korjailee tuolla noin ja loput rikki näistä paikat. Ja joko kohta me oltais siinä pisteessä, että täällä mahdollisesti, niin kyllä. Siinä alkoi kiveen kilkuttaminen ja nyt mun täytyy varmaan tehdä näin. Koska lämpötiloja mä en ole hetkeen tarkistanut. 29 arvasin. Ja laitetaanpa sitten, no eihän mitään venttiiliä vielä tuohon laiteta, koska et ole vierestä huonettakaan. Hyvä. Eli kivet sä saanut tosta ihan vierestä. Joo. Ja EVK tuolla rakentaa. Joo, hei. Siis suorastaan katsoin, että jaksollinenhan kohta jo kuvattuna. Ja olipa kyllä täyden jakso. Mitään jännää ei tapahtunut. Pari questia saatiin valmis ja kukaan ei kuollut. Sanoit, että edellisessä jaksossa oli jännitystä vähintäänkin riittävästi. Onko tää meikäläisen kalkkuna? Kalkkuna voisi olla kyllä hyvää lisää. Se munis. Yritetäänpä kesyttää kalkkuna. Onkohan niitä enemmän kuin yksi? Ei. No ei se mitään. Kalkkuna sieltä mulle. Ja joo, niin kuin edellisessä jaksossa taisi tulla, niin toi meillä oli tuhkaa ilmakehässä, niin se aiheutti juttuja. Ja mitä nyt tapahtui? Tulipalo. Kasvimalla tulipalo! Keuneke, pelasta kasvimaa. Kaikki pelastaa kasvimaa. Loistava. Mitä täällä tapahtuu? Menikö meillä sähköjohtoja kuinka paljon? No ei yhtä. Mutta akut meni tyhjiksi. Mutta akut onneksi täyttyy, koska meillä on tuolla hyvä voimala. Noin. Eli käytännössä niin me varmaan nyt päästään niinku seuraavassa jaksossa miettii sitten, että mitä me tehtäisiin seuraavaksi. Ja mä tiedän itse, mitä me tehdään seuraavaksi. Seuraavaksi pitäisi tehdä tänne nyt niitä parempia makkareita noille. Mites mä olinkaan ne miettinyt? Tossa näkyis. Niinku makkari. Makkarin. Seinä. Pitäisikö mun laittaa jo niinku mallin vuoksi tuohon yksi tulemaan? Eli noin ovi tohon ja väliseinä tohon ja liipastaanpa seinät tohon. Tuolla sama juttu, että noin. Nyt mä saan puuta sen verran, että kyllähän menee puiset väliin, ovet sinne rakennetaan. Hopp, ja tohon toinen, noin, hyvä. Eli tänne uudet makkarit. Jahka kiveen riittää. Nyt me ei mieti, että pitäisikö meillä olla toinenkin tällainen pöytä. Tai sitten tämä tool-kabinetti. Se olisi kauhean hyvä. Niin, on työkalut. Ja sitten tuohon toinen pöytä mahtuisi tuohon selän taakse. Mitäpä me siihen sitten ikinä laitetaankaan? Mitäköhän me siihen laitetaan? Toi machine table oli yksi. No, mutta se, että noita kiviä, niin no ei niitä kyllä pääse, kun tässä vaiheessa niin ihan riittää, että yksi niitä tekee. Niin homma menee ihan fine. 1, 2, 3, 4. Oli toi sisäkoko ihan ok. Jees, melkein sanoisin, kuulkaatte, että tässä vaiheessa, kun kaikki on tyytyväisenä. Ollaanko me tyytyväisiä? Katsotaas. Täällä EVK. Tyytyväisenä Sojorin vieressä. Ja
ruoka on huonoa ja viaton vanki kuoli, niille ei maha yhtään mitään, rutto vei. Mites täällä? Oikein tyytyväisenä eikä ole kuolemassa mihinkään, ruoka oli pahaa, vanki kuoli ja kemikaaleja tarttis saada, ei maha mitään. Ah, tällä on raada, siis kuolleelta ihmiseltä napattu takki, mutta tota, toisaalta tällä on toi bloodlusti, niin se ei haittaa. Ei tunnu missään, tai ei vaikuta mihinkään. Joku on loukannut. Siitä on tullut pahaa mieliä. Vähän on kipuja. Ja mites Felsmelli? Jakso alussa olit kuoleman kielissä. Kulahtaneet vaatteet. Ja tota, syönyt kurjaa ruokaa, mutta muuten ihan semi-ok. Loistava. Tota, olemme siinä pisteessä, että toiset täällä nukkuu näköjään oikein tyytyväisenä. Ja eläimet tuolla pötköttelee, miten sattuu, ovat mahtuneet. Ja karkopodejakin siellä vielä, että sattuu tipahtaa. Olisipa jotain oikein arvokasta. Jotain oikein arvokasta riisiä. Laitetaan pika palautukseen. Ja toi steel voisi olla sellainen, että mä itse voisinkin terästä niin noiden slagien osalta, koska niitäkin näkyy siellä täällä, niin ne voisi ehkä sulattaa hyötykäyttö. Jees, mutta sanoisin kuulkaatte, että siitä se tukikohta taas. Kaikki hengissä ja vähän tehty huoneitakin lisää, niin kyllä tää taas vähän voiton puolella on. Eli tässä vaiheessa taas kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaa. Moi! Anssi tässä vielä. Jos pidit edellisestä videosta, niin muista tykätä peukkua ja jättää kommentti. Ja jos mielesi tekee katsoa vielä lisää videoita, niin tässä sinulle pari suositusta.